No tulevaisuutta ajatellen, niin minun mielestäni pitäisi lisätä semmoista konkreettista vaihtoa. Sanotaan että vaikka Amerikasta tuttua, että professorit, opettajat vois vuoron perään olla yritysmaailmassa töissä, yliopistoissa töissä. Sitä kautta se osaaminen puolin ja toisin niin kuin merkittävästi kasvasi. Nyt kun yliopistot siirtyi näistä viroista pois, niin meillä ei ole enää sen tyyppistä tilannetta, että jollakin on subjektiivinen oikeus johonkin virkaan. Ja myös paljon enemmän mahdollisuus katsoa, että miten sopivat hyvän taustan omaavat ihmiset, niin voisi rekrytoitua yliopistolle ja vastaavasti voisi välillä hakea sitten elinkeinoelämän kokemusta. No tietysti sitten sen lisäksi nämä perinteiset mallit, tutkimusyhteistyö, erinäköinen konsultointi, koulutus ja muu yhteistyö. Mutta mä luulen, että tämä rekrytointihomma olisi sellainen, joka olisi jotakin uutta, jonka eteen kannattaisi tehdä työtä.